Siinä se nyt on. Saari. Juhani Aaron Johansson. 7 vuoden aikana yhteensä 4 sijaiskotia. Pullikoija. Kapinallinen poika, joka ei kelpaa enää kenellekään. Joo, ei täältä niin vaan karata. Ties mitä keksisitte, jos ulos pääsisitte. Minä muokkaan sinunlaisistasi nulikoista hyvin käyttäytyviä nuoria aikuisia. Nyt sä oot yksi meistä. Miten sun vanhemmat sit kuoli? Tapoin. Isä! Isä! Saatana rotta! Näen teitä ja tukianne tarvitsen. Aika hyvä, että me päästään pois täältä. Mitä? Minä keksin sen. Minkä? Miten Saari pelastetaan? Sä oot upea nainen. Jos sinä jatkat, niin minä tapan sinut. Sä et oo nähnyt mitään. Sä et puhu mitään. Tämä saari, se on minun valtakuntani. Sinä olit kipeä ja minä parannan sinut. Pahojen poikien tuottajalta sekä Tyttö sinä olet tähti -ohjaajalta Leena Landerin ylistettyyn romaaniin perustuva Tummien perhosten koti. Ensi-ilta 11. tammikuuta. Tämä saari on sulle paratiisi tai helvetti. Saat ihan itse päättää, kumpi se on.